Miten yhteiskunta on rakennettu? Se on rakennettu kaikkien ihmisten ansiosta, jotka on kontripoinut. Mutta myöskin yhteiset konfliktit syntyy samassa yhteisössä. Uhka tulee sisältä. Mutta myöskin ratkaisu. Samat ihmiset voi päättää, että nyt me riidellään ja riitaudutaan ja kaikki mitä me ollaan rakennettu, puretaan pois. Siinä ei ole kukaan meistä voittajana. Näissä olosuhteissa, jos Suomen taloutta laita kuntoon, meidän yhteinen tulevaisuus on vaakalaudalla. Euroopan unioni tulee asettamaan meidän rajoja, puhumattakaan sitten niistä muista maista, jotka näkee Suomen haavoittuvan tilan. Sitä tullaan hyväksi käyttämään. Ja ainoastaan löytämällä yhteinen ymmärrys siitä, että meidän kaikkien pitää osallistua tämän maan rakentamiseen. Meillä on yhteinen tulevaisuus. Ja Euroopan unionissa tarvitaan ihmisiä, jotka pitää Suomen puolia. Ja ennen kaikkea, että ne rahat ja julkiset rahat, mitä meillä on, ne käytetään yleisyydellisiin asioihin eikä mihinkään henkilökohtaisiin etuuksiin. Tässä se valta jää teille.